Latvi ja Unkari. Ja ensimmäisen kerroksen maa on numero... 1. Eli Luxemburg, jonka kansallinen motto on... Elämässä pitää olla Luxemburgia. Elektro-Luxemburgia. Ja seuraavaksi Amerikka, josta hyvin blankattu arvontakenkämme potkii mukaansa maan numero... 12. Eli Meksiko. Tuo maa, josta löydettyjä hirmuliskoja kutsutaan nimellä Tyrannosaurus Mex. Ja matka jatkuu, sano maisteri. Ja Afrikan leijonien täyttämältä mantereelta mukaan kisaan harja hulmuten ylväästi käyskentelee maa numero... Numero 16. Eli Ghana, jonka kansallislaulu on Antero Mertarannan kestohitti. Ghanaa, leijonat, Ghanaa! Ja lopuksi Aasia. Ja Aasian maista ensimmäisellä kerroksella kengurun lailla pomppaa, pomppaa, maa numero... Numero 23. Eli Irak, jonka kansallislaulu on Tapani kansan superiskelmä. IRAK, kulta kultasein. Eli ensimmäinen kerroksia Luxemburgin, Meksikon sekä Ghanan kautta Irakiin ja kotipelin 4 ensimmäistä numeroa ovat 1, 12, 16 ja 23. Ensimmäisen osuuden säännöt ovat hyvin yksinkertaiset, mutta varmuuden vuoksi minä sekä kerron nämä säännöt teille, että selitän omin sanoin, mitä ne todella käytännössä tarkoittavat. Kaikki kysymykset liittyvät äsken arvottuihin maihin, eli Luxemburgiin, Meksikoon, Ghanaan tai Irakiin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kaikki kysymykset niin kuin liittyvät äsken arvottuihin maihin, eli niin kuin Luxemburgiin, Meksikoon, Ghanaan tai Irakiin. Kaikki vastaavat ja lähemmäksi oikein vastannut saa puolikkaan maapallon. Eli siis niin kuin kaikki vastaavat ja lähemmäksi oikein vastannut saa sitten niin kuin puolikkaan maapallon. Ja jatkoon pääsee kokonaisella maapallolla. Eli hieman kansanomaisemmin sanottuna tämä tarkoittaa, että jatkoon tota noin pääsee näjet sen kokonaisella maapallolla. No niin, säännöt lienevät pihvi, joten aloitetaan. Ja aloitetaan väestön laskennalla. Tuoreimman tilaston mukaan montako miljoonaa ihmistä on Meksikossa? Eli kuinka monta miljoonaa ihmistä Meksikossa on? Ja Ellen, sieltä vastausta. Oikea vastaus on 99 miljoonaa. Lähimmäksi menee Jukkaa. Hyvä Jukka, puolikas maapallo. Te olisitte kaikki vastanneet täsmälleen oikein, jos olisitte muistanut tällaisen mainoksen. Simo maailman ympäri -ohjelmasta, moi! Meksikolaisia on nyt vain 99, siis vain 99! No, ette muistaneet tota. Mutta Meksikosta me soudetaan Afrikkaan. Kun Ghanan pääkaupungista Accrasta lähdetään kulkemaan kohti suoraan etelään, montako kilometriä kertyy matkaa silloin päivän tasaajalle? Eli kuinka monta kilometriä on matkaa Ghanan pääkaupungista Accrasta päivän tasaajalle? Ja hajontaa riittää 86 000 ja oikea vastaus on 619 kilometriä. Lähimmäksi menee Tommi. Toisen maailman ympäri matkan tavoittelu alkoi siellä verevästi. Mutta huomio muuta kaikki Haaparannan seudulla asuvat, ei kannata kokeilla tota kotona. Nimittäin jos te tulette sieltä Haaparannasta 600 kilometriä etelään, niin tehän päädytte Turkuun. Olkaa tarkkana, vai mitä Ellen? No niin, mennäänpä sitten kaivamaan viivottimet esille. Kuinka monta kilometriä Persianlahdesta huuhtelee Irakin rannikkoa? Eli montako kilometriä Persianlahdesta huuhtelee Irakin rannikkoa? Jaha, ja oikea vastaus on 58 kilometriä. Ja tällä kertaa tietokoneen tulkitsi, että nolla vastausta ei hyväksytä, koska sä ajattelit, että siellä ei ole lainkaan rannikkoa sitten. Ja Jukka menee lähimmäksi ja puolikas maapallo sinne maapallo täyteen. Tapaamme osiossa 2. Eli 58 kilometriä huuhtelee nimittäin siitä Irakin rannikkoa tuosta Persianlahdesta, mutta meikäläisen likaisia astioita mun keittiössä ei ole huuhdellut Persianlahti eikä kukaan muukaan. Itse mä oon niin laiska, että minä en jaksa niitä huuhdella enkä pestä. Että ainoa millä mä saisin astiani puhtaaksi on oikein kunnon vesivahinko meidän kerrostalossa.
semmoinen, että nousisi 1,5 metriin suunnilleen veden korkeus keittiössä, niin johan tulisi puhdasta jälkeen. Pitää sanoa isännöitsijälle asiasta. Ja sitten tarkastellaan nyppylöitä. Burgplatz on Luxemburgin korkein kohta. Montako metriä sen korkeus on merenpinnasta mitattuna? Eli kuinka monta metriä korkea merenpinnasta mitattuna on Burgplatz? Ja nyt on nyppylän korkeuksilla eroa teidän tulkinnoissanne. Oikea vastaus on 559 metriä. Ja nyt lähimmäksi Tommi sitten. Tietokone hyväksyy vastauksen. Täys maapalloja tapaamme Tommin osiossa 2. Ja nyt tiukka kesä jatkuu Ellen ja Mariella välillä. Mutta sen verran pitää sanoa muuten, koska tässä ilmoitettiin tämä korkeus merenpinnasta mitattuna. Minkä takia ihmisten pituuksia ei kerrota merenpinnasta mitattuna? Tuntuu niin tylsältä aina sanoa, että hyvää päivää. Minä olen 1,74 metriä pitkä. Olisi komea seisoo Pispalan harjulla Tampereella ja sanoa, että merenpinnasta mitattuna pituuteni on 160 metriä 74 senttiä. No, ehkä siihen päästään vielä joskus, kun oikeus voittaa maailmassa. Sitten mennään Meksikoon. Kaikki yleensä muistaa, että Yhdysvalloissa on 50 osavaltiota, mutta tiedättekö, montako osavaltiota on Meksikossa? Eli kuinka monta osavaltiota Meksikossa on? Oikea vastaus on 31 osavaltiota. Ja Ellen menee lähimmäksi. Puolikas maapallo. Hyvä. Ja sitten mennään kisassa saman tien eteenpäin. Tunnelma on niin tiheä tällä hetkellä. Mennään virtaavan veden äärelle. Irakin halki virtaa Eufrat-joki. Paljonko tällä Etu-Aasian pisimmällä joella on mittaa kilometreinä? Eli kuinka monta kilometriä pitkä on Eufrat-joki? Ja ratkaiseeko tämä jo, kumpi menee jatkoon, Mariella vai Ellen? Oikea vastaus on, että Eufrat-joki on 2760 kilometriä pitkä. Lähimmäksi menee Ellen. Eli täys maapallo tapaamme osiossa 2. Ja Mariella, näin tässä nyt sitten pääsi käymään, että sä pudotat, tömsähdät pois. Mitkä ovat tunnelmat tällä hetkellä? Hermostuneet. No niin, mutta hei, hermostuneet tunnelmat tulevat aivan hienoksi juhlatunnelmiksi. Saat nimittäin todella fantastisen lohdutuspalkinnon. Koska meksikolaiset ovat kuuluisia papuruuistaan, saat kuivattuja papuja. Mutta koska Meksiko tunnetaan myös ilman saasteistaan ja koska pavut saattavat tehdä ilman omassakin huoneistossasi ajoittaa hieman sakeaksi, annamme sinulle myös ilman raikastimen, ole hyvää. Kiitos. Ja me muut, mehän menemme eteenpäin. Otsi! Ja arvomme seuraavat 4 maata. Euroopasta toiselle kerrokselle Gazellimaisen kepeästi askeltaa maan numero. Numero on 6, eli Malta. Tuo maa, jolle usein esitetään kysymys. Oletko kaupungista vai Malta? Ja sitten Amerikka. Amerikan maista kenkä käy maalle numero? 9. Eli Dominikaanen tasavalta. Tuo maa, jonka kansalaiset ovat niin vihaisia ja vaarallisia toisiaan kohtaan, että maassa on levinnyt sanonta, Dominikaani on toiselle Dominikaanille susi. Eli Domo Domini Lupus. Ja matka jatkuu. Seuraavaksi arvoista saappaamme pyöräyttää meille Afrikasta maan numero 19. Eli Kap Verde. Eli Verden Kap, tuo kaupungin kapin kaima. Ja viimeisenä Aasia. Ja maa on numero 25. Eli Tatsikistan, jonka jazz-muusikot ovat maailmankuuluja hyvästä tatsistaan. Ja toisen kerroksen maailmanympäri matka vie meidät Maltan, Dominikaanisen tasavallan sekä Kap Verden kautta Tatsikistanin. Ja kotipelin 4 seuraavaa numeroa ovat 6, 9, 19 ja 25. Ohjelman toisella kierroksella pelataan ristinollaa. Koska säännöt ovat kaikille tutut, minulla on aikaa lukea Dostojevskin koko tuotanto. Pieni hetki. Dostojevskin tuotanto.
Kaksoisolento, köyhää väkeä, vaaleat yöt, narri, kartanon valtiana, vanha ruhtina, rakkaus, muistelmia kuolleesta talosta, sorrettuja ja solvattuja kirjoituksia kellarista, rikos ja rangaistus, pelurit, idiotti, riivaajat, keskenkasvuinen, naurettavan ihmisen uni ja Karamazovin veljekset. No niin! Siinä oli Dostojevskin koko tuotanto. Se on nyt hallussa, niin voimme mennä Ristinollan pariin. Ja ensimmäisenä oman maansa valitsee edellisen kerroksen voittaja, eli Jukka Takalo. Jukka, minkäs maan otakkutalo tarjolla? Malta, Dominikaanien tasavalta, Kap Verde ja Tadžikistan. No, Malta on jollakin lailla sillä lailla, niin jollakin hyvin kauniilla tavalla lähellä sydäntä. Kauniilla tavalla lähellä sydäntä on mikä ruutu sitten sieltä Maltasta? Siitä ei ole tai tätä. Näin, otetaan sieltä ja väite on seuraava. Tuoreimman tutkimuksen mukaan suomalainen kuluttaa paperia vuodessa noin 300 kiloa. Tämä on totta. Mutta pitääkö paikkansa, että maltalainen kuluttaa paperia vuodessa puolet vähemmän, eli noin 150 kiloa? Kyllä. Ei. Nimittäin maltalaiselle riittää 35 kiloa vuodessa. Se on mun mielestä muuten aika vähän. Nimittäin yksi sunnuntai Hesarihan painaa jo 35 kiloa. Siis ilman niin kun työpaikka- ja asuntoliitteitä, niiden kanssa painaa vähän alle 100 kiloa. Erittäin kätevä lukee. Ja siirrymme Jukasta Tommiin. Minkäs maan sinä otat, kun nyt täällä on tarjolla Tadžikistan, Dominikaanien tasavalta ja Kap Verde? Otetaan Tadžikistan. Ja mikä siinä kiehtoo? No se nyt vaan jotenkin tunti tästä joukosta paremmalta. Ja mikäs ruutu tuntuu tosta joukosta, tosta 9 sakista sellaiselta, että sä ottaisit sen? Se on tuo sitä ja tätä. Erittäin suosittu. Hyvä ruutu. Väite on. Azerbaidžan on Tadžikistanin itäinen rajanaapuri. Kyllä. Ei se ole siellä päinkään muuten, vaan Kiina on itäinen rajanaapuri. Ja Kiinan itäinen rajanaapuri on muuten Tyyni valtameri. Azerbaidžania ja Tyyntä valtameri on hirveän hankala erottaa toisistaan, mutta ehkä nyrkkisääntö on sen, että Azerbaidžanissa on huomattavasti vähemmän valaita kuin Tyynässä valtameressä. Ja Ellenin siirrymä sitten. Ja minkäs maan sinä otatko nyt tarjolla vielä? Kap Verde ja Dominikaanien tasavalta. Dominikaanien tasavalta. Se tuli jämäkästi. Pitkä nimi ja noin sujuvasti. Minkäs takia otat sen? No, voitais vaikka mennä sinne joskus. No niin. Hopla. Joo, otetaan kuitenkin ensin joku ruutu sieltä. Otetaan luonto ja eläimet. Näin me tehdään. Se on niin kaunis se Dominikaanisen tasavallan luonto, kyllä. Ja väite on seuraava. Dominikaanisen tasavallan lounaisosassa on suolajärvi nimeltään Enrigillo. Tämä on totta. Mutta pitääkö paikkansa, että järven keskeltä löytyy saari, joka on alligaattori naaraiden suosima munimispaikka? Ehdottomasti kyllä. No kyllä, pitää! Näin on! Loistava vastaus, kyllä. Meikäläinen ei tarvitse muuten mitään Suolajärven keskellä sijaitsevaa saarta, johon mä menen munimaan. Nimittäin homma kuin homma, mä pystyn munimaan ihan missä tahansa. Ei mitään rajaa. Mikäs on seuraava ruutu siellä? Sitä ja tätä. Dominikaanisen...